käy kävelyssä näin, että meidän lantio lähtee aukeamaan. Ja se on aika hassun näköistä ja aika Käännettä pyrstön ihan pitkällä ja sit alakautta eteen. Ja nyt paallossa. Notkee selkä ja pyörää selkä. Hyvä. Kyllä oikein pistää vatsalle ja pakana. Nyt tarkoittaa katsaille, kun pysyy tiukkana ja sieltä mennokkaan. Nyt jo varmaan ihan selkeä, että vatsa ja pakaran yhteiskäyttö ja se Jalkien elämä. Nyt niin, että toistetaan vaihtoehto. Kädet painotaan keskivartalla. Ajattelen, että koko ajan menee tämän sisään ja palautat kädet alas. Vatsa ja pakara pysyy täysin liikkumattomana. Ihan suorat kädet. Tää tuntuu koko ajan vatsalihakset. Selkä ei saa mennä yhtään notkolle. Paina oikein vatsaa selkää vastaan. Pidä vatsa ja pakara tiukkana. Ja palauta alas. Tällaista avautumista. Laita kädet alas. Aktivoi vatsa ja pakara, niin kuin äsken harjoittelit. Ja sit laita kädet. Laita kädet ihan kunnolla tällä ristiin. Kyynärpäät saa osoittaa nyt etukulmiin. Viivi voi kertoa miksi. eli kyynärpäät, sä näet sun silmäkulmissa sun kyynärpäät sen takia, että lapaluu on silloin hyvässä asennossa. Nyt jos te koitatte avata kädet tänne, niin tapahtuu helposti täältä asti se avaus, jolloin meidän selkä yliojentuu. Se ei ole luonnollisessa asennossa. Eli luonnollinen asento halutaan selässä säilyttää siinä. Ja koko ajan nyt se vatsa ja pakara tiukkaan lähdetään tekemään sivutaipua. Ajattele, että kasvat vähän ylöspäin ja sitten sivun kautta sivulle, että lantio pysyy ihan paikalla alas. Ja palautat ylös. Ja toiselle puolelle yläkautta sivulle. Kun menisit joku aidan yli, täällä näkyy hienosti, että pysyy ihan paikalla lantio. Lantion hallitset ihan paikalle. Palautat rauhassa keskelle. Ja sen jälkeen tehdään yläselän ojennus. Nyt ihan samalla lailla. Vatsapeku pysyy paikalla. Kasvat ylöspäin. Pitäkää vaan ne kädet selkänä. Nyt saat avata ne kyynärpäin. Sun lähdet kallistaa taakse. Katse kattoon. Katse kattoon voi tehdä kurkata. Ja täältä yläselästä avaa vaan ja taivota vielä hyvä. Ja sit palautat ylös. Eli yläselän taakse taivus. Ja sit taas yläkautta eteen. Yläkautta eteen. Pyöristä selkä. Tuonne eteen. Pyöristä. Ja sukella sinne eteen. Ja palautat keskelle. Pyöreen kautta rullaat ylös. Ja sit puhotat ylöspäin. Ja menet yläkautta taaksepäin. Vähän. Ja palautat. Ja nyt ajatellaan aina, että tää tulee viimeisenä ylös molemmista suunnista. Saa mennä tuolta. Hyvä. Hyvä. Ja nyt nähdään, että teille kaikille voimistelijoille kanssa. Eli ei mennäkään suoralla selällä, vaan nyt vaan kun tässä olisi tuoli tai joku, minkä yli sä yrität mennä sen selkänoja. Palautat yläselän taaksepäin, kun tuossa yläkautta kohota. Nyt pitää noin tuolta. Tuolta. Hyvä. Ja siellä on niinku varaa liikkua. Pudota käsillä pitkälle. Aina venytä siellä kierrossa. Venytä pitkälle. Lantio pysyy paikalla tää nenottaa sulle hyvin. Pitkät sormet. Katsokaa kun teette kierroita. Oikein pudotatte pitkälle. Pudotatte. Ja kurkkaa kaikilla ne kierrossa. Sivuille. Ja jalat yhteen tiukaksi. Ja jokainen toisto aloitetaan sillä, että jännitetään vatsa ja pakarat. Eli semmoinen pieni kolo ei oikeasti tarvii edes tulla, mutta ikään kuin täällä mahtuisi joku hiiri luikahtumaan välistä. Tulla mahtuu. Eli samassa lantion kääntö pitäisi tehdä. Eli lantion kääntö. Häntä koivien väliin. Ja pidät pakarat tiukkana, vatsan tiukkana. Sitten käännät katseen eteen ja nostat samanaikaisesti kädet ilmaan niin, että sun ruokoluut puristuu täältä tiukasti yhteen. Koko liikkeen ajan nostat tiukasti käsiä ylöspäin. Sitten lähdet ojentaa sieltä selkään. Aattelee, että menet etuseinää kohti.
me ei saada niitä yläselän lihaksia käyttöön. Meidän pitää ajatella hartioita tai lapoja yhteen alas, sit se pää ja sieltä lähtee liikkeelle. Tekee sitä taaksepainotusta, jotta se tulee, kaikki lihakset on käytössä, se tulee se liike yläselästä ja vasta sit alaselästä. Ja nyt me tehtiin 1 sarja, niin sitten oikeasti tehtäisiin 2 tai 3. Hyvä. Eteenpäin ja eteenpäin ja eteenpäin. Hyvä. Ja sitten yrität ojentaa täältä, just tosi hyvä. Rintaa maahan, meidän hartioita vähän alas ja nostaa katsetta ylöspäin. Eli nyt saadaan tää alaseltä pois, sinne ei tuu sitä venytystä ja älä venytystä sinne yläseltään. Menkää kaikki. Hyvä. Ja sit jos haluttais tehostaa niitä käsiä, niin sä voit koukistaa tää käden vielä näin. Laitapa toinen käsi. Just niin saat painettua niitä kainaloita sinne maahan ja sinne yläselkään ja käsiin liikettä. Ja sit jos on tosi aukea kehässä, niin vois ottaa vaikka joku koroskeen tuonne kyynärpäiden alle. Et pääsee niitä vielä syvemmälle. Hyvä. Eli viette käden mittelän ristiin, pikkurin ja maassa, niin lähdette painaa tätä sivuosaa lattiaa, saat menemään. Painalo lattia, sulla on aika auki, mutta voi kokeilla. Tuntuuko mitään? Hyvä. Annatte hetken mennä, kaikki voi mennä. Painatte kainaloa lattiaa. Sitten palautat keskelle takaisin ja menet toisen puolelle. Pitkälle kurotus, painat sitä kainaloa maahan. Pidä vatsa kuitenkin aktiivisena. Ja palautat takaisin keskelle. Hengitä sisään ja nyt kaikkien pitää hengittää, vaikka se tuntuisi vähän oudolta tässä liikkeessä, mutta nyt hengitys on tässä tosi tärkeä. Hengitä alhaalla sisään. Ulos hengityksellä oikea käsi ja vasen jalka kurottaa kohti kattoa. Älä nyt käytä tai mitään, vaan kurotat kädellä pikku varvasta kohti. Saa tehdä. Eli ulos hengityksellä. Yes. Pää ja ylävartalo ei nouse. Sä teet ihan tosi hyvin. Ja sit sieltä alas. Kurkat taas tänne. Ulos hengityksellä ylös. Joo, kurota vaan. Ja sisähengityksellä sä lasket alas. Ulos hengityksellä ylös. Sulla vatsa tiivistyy. Ylävartalo nousee vaan vähän. Ja sieltä alas. Nyt jos te yritätte nostaa ylävartaloa liikaa, niin sille ei ole enää tekemistä vatsalihasten kanssa. Otetaan vaan riuhtosemalla se vauhti. Vaan nyt me halutaan oikeasti käyttää niitä vatsan lihaksia. Ja nimenomaan pinoja vatsalihaksia. Eli sieltä Kaikki saa mennä. ulos hengityksellä, kurota pikkuvarvasta kohti. Ja sisähengityksellä alas. Saat nyt tukea sillä vapaalla Ulos kädellä. hengityksellä ylös. Tukeudu vähän siihen käteen, joka jää lattialle. Hyvä. Nyt näyttää tosi hyvältä. Sisäisen lantion niin, että alaselkä osuu alustaan heti alusta. Selkä osuu sinne lattiaan koko ajan. Sitten laittaa kädet kohti kattoa. Ja käsissä voisi olla vaikka joku pieni paino tai juomapullo, mutta nyt ei tarvitse hakea mitään. Ja sitten ojenna sun toinen jalka lähelle lattiaa ja kädet ojentuu lähelle lattiaa taakse. Ulos hengityksellä, pidä jalka suorana. Kurotat sieltä ylös ja nyt nouset kohti varmasti. Sisähengityksellä sama jalka jatkaa ojennukseen ja ulos hengityksellä kurota ylös ja sisähengityksellä alas. Hyvä. Ja jatkakaa sama jalka. Ulos hengityksellä kurotat varpaita kohti käsillä ja sisähengityksellä alas. Eli nyt kun sä lähdet laskeen jalkaa, niin sun pitäisi pysyä täällä selkä koko ajan alustassa. Nyt se irtoo, eli sä et vois tätä pidemmälle viedä. Eikö se haittaa? Se jää siihen ja sit sä opit koko ajan. Pidät siellä ja kurota ylös. Ja nyt tuot tänne. Yes. Ja sit pieni liike vaan jalasta. Paina tänne. Hyvä. Joo. Ja sitten taas kurota. Moni vie sinne lattialle ja siitä liikkeestä menee itse asiassa tehoa pois. Niin ojentakaa tämmönen pitkä suora jalka tonne etuviistoon, paina vielä. Paina just noin. Ja sit kurattelette täältä, jalka tulee mukaan. Ja sit palautat sen jalan vaan sinne yläviistoon. Mitä hitaampi liike, sen raskaampi. Poispäin niin, että sun yläselkä on leveä ja jopa vähän pyöreä. Sitten
siellä tuo sun oikea polvi oikeeta kainaloa kohti. Koitat oikein rutistaa sen sinne kainaloa kohti just. Ja sitten palauta jalka takas. Rutista vasen jalka kohti kainaloa. Rutista. Ja sieltä palautus. Lähde kääntymään kohti kylkilankkua. Sun oikea käsi ja oikea jalka tulee ilmaan ja sun kylkilankkua asentoon. Joo, tulla. Yes. Sinne ja ihan toisittain. Yes, tähtiasentoon. Hyvä. Ja sit sieltä takas punnerusasentoon. Keskellä oikea polvi kohti oikeata kainaloa, joka tarkoittaa sitä, että sä joudut nostaa sun vartalosta vähän ylöspäin, jotta se menisi kainaloa kohti. Ja takas. Ja toinen puoli. Polvi kohti kainaloa. Tehkää vaan. Ja sitten palautus. Ja sieltä toiselle puolelle kylkilankku. Ja tähtiasento. Mä kerron tää tahtiin, ei tarvitse mennä nopeampaa. Ja sitten punnerusasento. Yksi kierros vielä. Polvi kohti kainaloa. Pyöristä selkää niin, että sä oikeesti osut sinne kainaloon. Ja palauta. Ja toinen jalka. Pyöristä selkää, pyöristä. Hyvä. Ja palautus. Kylkilankku. Oikea käsi, oikea jalka. Ylös. Tähtiasento. Loistavaa. Punnerusasentoon takas. Hallitusti. Oikea polvi. Mut nyt kun sä otit tän kylkikaaren, vatsan ja pakaran ja tein nyt sitä asento. Tänne ja pidät rutista vatsaa ja pakaraa. Ihan superhyvä. Ja palautat hyvää asentoa punnerusasentoon. Ja superhyvä. Ja kohotat vähän itseäsi ylöspäin. Ei tarvii nostaa vielä. Teppu vaan täältä, ettei roiku täältä. Yes. Sitten alempi jalka koukkuun. Ja nyt tärkeä on se, että se polvi on vähän tuolla edessä. Että se ei tarvi olla reidet samassa niinku, linjassa tai ei saiskaan olla. Ja sit sieltä lantio ylös. Eli nyt nostat lantio ylös. Varoitte, että lantio ei käänny tänne taakse eikä eteen, vaan se olisi kahden seinän välissä. Ja tähän monesti tarvii vähän sitä manuaalista ohjausta, että saa sen lantio oikeaan asentoon. Käsi voi kurottaa vaikka kohti kattoa. Ja sitten täällä yläjalka liikkuu loitonnukseen ja sieltä alas. Ja loitonnus ja alas. Ja nyt näkee, kun sun lantio kääntyy tänne taakse, eli kiertyy, niin sulla tulee lonkan koukistus eikä loitonnus. Eli pidä tuolla, pidä täällä. Ja nyt pieni liike, älä nosta jalkaa eteen. Yes. Vaan tuolla. Nyt ihan superhyvä korjaus. Nyt sun pakaralihas tekee täällä töitä. Ja loitonnuksia vielä muutama. Jaksatte pitää? Joo, hyvä. Laske vaan. Eli yläjalka liikkuu. Taso on se, että sulla on tää koukkujalan nilkka ojennettuna, mutta helpompi, että se on koukussa ja varpaat alla. Suosittelen kokeilemaan aluksi vaikka näin. Ja nyt täältä ihan kaikki paikallaan, vatsa tiukkana, lantio tasan. Ja sitten ojenna sun suora jalka ihan tikkusuoraksi, älä nosta vielä, polvi suorana. Ja sitten ajattele, että sä lähdet työntää tätä kantapäätä mun kättä vasten tonne poispäin. Ja sit nostat ilmaan. Just hyvä. Ja laske alas. Pidä lantio ja vatsa kaikki muu paikallaan. Pituutta jalkaan ja pituuden kautta nostat ylös. Polvi ihan tikkusuorana. Ja toinen jalka rinnan. Näin. Vaihdat. Ja vaihdat. Ja nyt astu vielä jalat taaksepäin. Noin. Menkää niin kauas, että teidän kantapää just hipasee maahan. Hyvä. Ja saat mennä puolelta toiseen. Ja painat. Pidä selkä suorana ja pumppailet sinne pohkeille venytystä. Nyt taas tärkeää, että oikeasti menkää riittävän kauas jaloilla. Että pohja just hipasee maahan. Saatko tuntumaan? Joo. Hyvä. Eli nilkan liikkuu. Nyt kantapäät maassa. Voitte avata vähän jalkoja. Saako kaikki kantapäät maahan? Katsokaa, että polvet ei mene sisään. Polvet menee sinne varpaiden päälle. Voit vähän avata niitä polvia. Hyvä, ja sitten nouset sieltä ylös. Vatsa ja pöppö tiukkana. Voit kääntää varpaat ihan vähän tällä eteenpäin parallella asentoon ja avaa jalkoja vähän enemmän. Ja jatkat. Meet normaalisti kyykkyyn, vie kädet eteen. Tää oli hyvä. Ja ylös. Ja toista muutama kerta. Kiristää pikkuseksi, kiristää. Hyvä, mutta hienosti meet loppuun asti. Pysyt hetken alhaalla. Jos ei saa kantapäitä maahan, ei haittaa. Mut laita kädet maahan ja nousta
kantapäitä niin lähelle lattiaa kuin pääsee. Eli te nojaatte sinne teidän reisiin, jotta se nilkka menisi mahdollisimman koukkuun ja kantapää lähelle lattiaa. Ja täältä lähdetään tekemään takareisi joustoa, eli nostat tehvan ylös, suoristat jalat. Ja nyt jännitä sun reidet ihan supertiukaksi. Jännitä reidet ihan supertiukaksi, pitää olla ihan kova, jos mä käyn tykkimässä täällä. Ja painoa päkiöille, rentouta niska, pidä reidet suorana ja palauta takas kyykkyyn. Pidä kantapäät lattiassa. Paina kantapäitä lattiaan. Ja suoristat jalat. Joustat. Reidet tiukkana. 1. Reidet tiukkana. Ja takaisin kyykkyyn. Eli nyt valmentajille taas, että välillä voi tehdä ne tutut takareisityykyt sillä, että painaa vaikka kantapäitä maahan täällä kyykkyasennossa. Menkää vielä muutama. Ja suorista. Ja täällä suoristuksessa nyt aktiiviseksi reidet. Kaikki ajattelee, että reidet on supertiukat. Painat reisiä suoraksi, vedä jalkoja ylöspäin. Ja nosta ylöspäin. Ja nyt te pitäisi olla tällä. Pidä nämä reidet tällä ja vie kädet lattialle. Pidä. Hyvä. Se kiristää enemmän, mutta se ei haittaa, koska nyt me yritetään veritellä. Ja jatka sieltä takas kyykkyyn. Mene sinne kyykkyyn. Kantapäät maahan. Ja suorista jalat. Pidä reidet tiukkana. Joustat. Ja takaisin kyykkyyn. Pidä kantapäät. Ja suorista. Jalat kantapäät maahan. Kantapäät maahan. Kantapäät maahan tässä välissä. Joustat. Reidet tiukkana. Ja kyykkyssä reidet. Ja joustat ylös. Reidet tiukaksi. Ja kyykyssä reidet. Ja joustat. Painakaa nää polventaustat maahan. Siellä on just muurahaisia, mitä te haluatte litistää. Saa pitää myös kantapäät maassa. Mutta jalat on tosi vahvat. Paina. Just hyvä. Jolloin nää etureidet aktivoituu itsestään. Sitten lähdet kävelemään sinne eteenpäin. Käsillä. Nyt pidä ne jalat vahvana. Paina niitä polventaustoja maahan ojennan yltäkin. Siinä asti, missä tuntuu venytys ilman, että ne jalat kääntyy mukana, niin voi just noin. Hyvä. Ja nyt ajattele, että sä painat niitä kantapäitä läpi lattiassa. Paina niitä täysin sitä lattiaa vasten. Pari sekuntia. Sitten rentouta vähän jalkoja ja venytä eteen. Pitkät suorat kädet venytä. Kurota niitä jalat. Jännitä jalkoja. Paina kantapäitä läpi lattiasta. Paina läpi lattiasta. Paina ja polvia. Ja rentouta ja venytä pitkälle eteen. Polvet pysyy koko ajan kohti kattoa. Paina kantapäitä. Polventaustoja kohti lattiaa. Vedä jalkoja ikään kuin ylöspäin. Vastusta sitä venytä sinne läpi lattiasta. Ja sitten rentouta ja venytä eteen. Hyvä. Paina kantapäitä. Vedä jalkoja auki kiertoon rutista. Ja rentouta, yritä päästä pidemmälle ulos hengityksellä. Vielä kerta vastusta, paina läpi lattiasta. Ja venytä pitkälle eteen. Mikä venytystekniikka on? Painakaa ne jalat läpi sieltä lattiasta, saatte tukea. Ja yrittäkää kallistaa eteen. Jännitätte suoraan selällä, yritätte kallistaa eteen ja pitää tässä ihan paikalla. Painatte niitä jalkoja, pidätte selän ihan suorana. Polvet pysyy ylöspäin, pysykää paikalla. Aktiivisesti kurotatte eteenpäin. Me vielä vähän alaspäin, yritä jännittää jalat pysyy paikalla. Hyvä, rentouta, pyöristä selkä. Rentouta sinne lattialle ja saat vedyttää pitkälle. Polvet pysyy koko ajan kuitenkin ylöspäin. Hyvä, laitetaan jalat pienempää haaraa. Eli noin medijalkojen välissä. Ja alennetaan nyt siitä, että laitat kädet lukkoon sinne niskan taakse. Paina ne jalat taas läpi lattiasta. Voit painaa noin polventaustat maahan. Kantapäät saa nousta täällä maassa, miten haluat. Paina ihan täysin polventaustat maahan, että sun jalat koko ajan yrittää suoristua. Saat vielä painaa. Kun siellä olisi luurahaisia tai jos sulla olisi paperi, yrität tuolla. Paina just sinne. Hyvä. Nyt pitkät suorat kyljet, kurotat ylös ja kallistat eteenpäin. Pitkälle eteen ja jäät siihen kohtaan, kun tuntuu, että et pääse enää suoralla selällä alaspäin. Ja pysyt ihan paikalla. Käännä koko ajan jalkoja auki kiertoon, muista ne reidet ja paina polventaustaa lattiaa. Selkä suora. Ajatelkaa, että teillä on omena leua ja rinnan välissä, kuljettakaa pitkälle. Painakaa polvia suoraksi. Pysykää vielä. Pyöristäkää, rentouttakaa lattia. Kurottakaa pitkälle.
Suorat pitkät kädet. Sitten sama juttu. Paina jalkoja läpi lattiasta. Paina läpi lattiasta. 1. Paina vielä. 2. Rentouta ja venytä pitkälle eteen. Paina kantapäitä läpi lattiasta. Yritä painaa nyt kantapäitä lattiaa. Just sinne. Paina läpi. Hyvä. Ja rentouta pitkälle eteen. Vielä. Paina kantapäitä läpi lattiasta. Ja rentouta pitkälle eteen. Anna hetken aikaa venyä. Vielä. Ja sitten yläkautta kurota ylöspäin. Hartiat pysyy alhaalla. Pitkät suorat kyljet ja kallistat eteenpäin. Eli kallistus suoralla selällä. Kun pyllistäisit taaksepäin. Paina polvia. Paina. Suorista selkää. Paina polvia. Paina vaan. Vielä vähän ylemmäs. Ja paina polvia. Paina just paina. Rutista ne koko ajan. Paina ja suorista selkää. Paina polvet kyllä pystyy. Paina vielä. Ja pyöristä ja rentouta sinne lattiaan. Kädet voi olla lattiaa pitkiä väreitä. Hyvä. Paina kantapäät läpi lattiasta. 1. Pidä kädet maassa. 2. Rentouta niska. Ja venytä pitkälle eteen. 1. 2. Paina läpi lattiasta. Kädet voi olla tässä. Kantapäät. Ja rentouta pitkälle eteen. Paina kantapäitä läpi lattiasta. Ja rentouta pitkälle eteen. Hyvä. Sit saat ravista. Ei ole ollenkaan kallellaan. Ja nappaa kantapää kitreppuun. Tällä tavalla. Käsi pysyy sivulla, niin saat sit tasapainoa. Ja nyt ajatelkaa sitä lantion kääntöä. Kaikki kääntää katsaa. Peppuu alle, se mistä aloitettiin. Tää lantion kääntö. Yritä rutistaa peppuu alle. Peppuu alle, yrittää koonto. Ojentaa nyt lonkkaa ihan suorassa. Pakara pitäisi olla rutistettuna. Molemmat kyljet suorat. Saat laskea ihan vähän tästä puolta alas. Noin. Ja tuo kantapäätä lähelle pakaraa. Rutista peppua. Vatsapeppu tiukkana. Kääntäkää lantio alle. Ojentakaa vielä maksimaalisesti teidän pakaraa. Rutistakaa. Yritä vielä kääntää lantio alle. Rutista pakaraa. Täältä. Nostat ylöspäin. Ja pidät ihan paikallaan sen venytyksen. Vielä hetki. Hyvä. Päästä irti. Käännynä tonne päin. Ja laitat varpaat alle takajalassa. Ja nyt kattokaa, että vatsa pysyy tällainen tiukkana ja lähdet ojentaa tätä takajalkaa suoraksi. Hyvä. Vatsa pysyy tiukkana, aktivoi sun yläselkä, superhyvä. Ja käännä koko ajan takajalkaa sisään. Ajatuksen, että vedät etujalkaa taakse, tiivistät vatsaa. Näin ja käännät lantiota alle. Kaikki menee tänne asentoon. Nosta vielä vatsa just superhyvä ylöspäin. Pehmennä vähän takajalkaa, koukista. Ei lattialle asti. Ja sit suoristat supersuoraksi, pyörät pakaralla. Nosta vatsaa, käännä lonkkaa kiinni. Käännä, hyvä. Ja pehmennä vähän. Pehmennä. Ja supersuoraksi, työnnä. Muista selkä, nosta vatsaa. Pehmennä. Ja ojenna, käännä. Pidä vatsa tiukkana. Ja vielä pehmennä. Ja työnnä supersuoraksi, nosta selkää pystyy. Supersuora, vielä suorista. Ja vielä yksi kerta pehmennä. Ja ojenna. Hyvä siellä. Ja lähdet peruuttaa taaksepäin. Suorista etujalka, peruuta taaksepäin. Nyt katsokaa, ettei lantio tällä ei kippaa, vaan vedä etujalkaa ikään kuin taaksepäin. Vedä varpaat fleksiin etujalassa. Ja takajalkaa kiinni. Palauta takas sinne lonkkokoukista ja venytykseen. Takajalka pysyy paikalla. Ja peruuta taakse. Vedä etujalkaa auki kiertoon. Pidä reisi tiukkana. Täältä ylös. Näin. Palauta lonkon koukista ja asentoon. Eli nyt valmentajille täällä, jos lähdette kiertää, niin näette aika paljon niitä, mitä oli siellä kuvassa, että se etukylki on rutistunut. Peruuta taakse. Hyvä. Ja palauta eteen. Kokeile sitä. Eli kattokaas kaikki. Lähde sieltä yläasennosta. Täältä. Nappaa kantapää kiinni peppuun. Ja nyt yritä säilyttää tää asento sun vartalossa ja mennä alaspäin. Pidellä vähän askelta ja laita käsi maahan. Pakara vatsassa.
töissä. Eli täältä saisit ottaa lisää vatsaa ja pakaraa. Just näin. Jäädä vähän ylemmäs. Jotta tää lantio pysyy tasan, rutistat tätä pakaraa. Joo, hyvä. Ojennut pakaralla lonkkaan ja vedät kantapäätä kiinni. Nyt on hyvä. Eli jäätte mieluummin ylemmäs, jotta lantio on tasan. Täytä se sun edellinen asento, niin sä menisit mukavasti. Just. Eli ei haluta, että tänne tulee tällainen kaikille teille voimistelijoille. Vaan mene sieltä ylhäältä. Oikein itse tee sairaasti töitä, kyljet pysyy tasan. Pidä vatsa tiukkana. Rutista pakaraa. Superhyvä. Ihan loistava. Ja sit saat ottaa käden sinne maahan. Ja vielä tuolta alas. Noin, hyvä. Ja nyt kantapäät hippettä. Superhyvä. Takana. Ja nyt istu jalkojen välissä. Eli älä istu kummallakaan puolella. Taas kyljet suorat. Täällä jalassa on 90 kulma. Ja käännä tätä takajalkaa sisäänpäin. Saatko venytystä pakaraa? Hyvä. Ja on vielä siinä keskellä. Mene vähän tänne. Noin. Paino keskellä. Taas lantio ihan tasan, eli katsokaa, että toinen peppu ei ole noussut, vaan lonkat on ihan vierekkäin ja suora. Ja pidä vatsa tiukkana, selkä ei ole notkolla, vaan vatsa on aktiivinen. Spagaattiin, mutta ei yritetä mennä lattialle, vaan yritetään tehdä se spagaatti mahdollisimman ylhäällä. Niin, että sä löytäisit sen kireen kohan, että sä saisit sen venytyksen tuntumaan mahdollisimman ylhäällä sun omia lihaksia käyttäen. Ja kääntäkää tätä etujalkaa aukikiertoon niin, että pikkuvarpaat on maassa. Ja ajattelette, että vedätte sitä tänne taaksepäin. Tää reisi on supertiukkana. Just hyvä. Heti kun sä otit lihakset aktiivisesti käyttöön, niin kyljetkin suoristuu. Molemmat jalat on omilla laduillaan. Tää takajalka osoittaa suoraan taaksepäin. Sori. Se voi vähän heiluttaa. Mutta jos olisi hiihtolatu, niin molemmat jalat on omilla laduilla, ei samalla laduilla. Vatsa supertiukkana ja katsotte eka täältä, kun meidän demo menee ja voitte sit pikkuhiljaa lähteä perässä. Pidä tää reisi tiukkana ja ajattele, että sä menet täällä pakaralla sinne spagaattiin. Yrität blokata selän kokonaan pois. Ja ihan hitaasti meet, ihan superhitaasti. Yrität pitää selän suorana ja sanot, että hepkut tuntuu vähänkään. Hyvä. Ja nyt kun tuntuu, niin meillä voisi olla blokit käsissä, mutta sä voit viedä käsiä ihan vähän eteenpäin, niin et saat ne maahan. Noin. Ja nyt lähdet tekemään tällaista liikettä kierrät. Vedät etujalkaa taaksepäin, työnnät takajalonkkaa eteenpäin. Ja voi olla, että nyt sun pitää mennä vähän alaspäin, kun sun selkä meni eteen. Hyvä, stop. Ja sit ajattelet sit kiertoa. Omia lihaksia käyttämällä yrität saada sen venytyksen sinne kireeseen kohtaan, mikä sulla on täydellisessä spagaatissa. Menkääs kaikki tänne. Ja Joni blokkeja tää helppo. Yritä pitää lihaksilla, älä päästä sinne alas. Älä päästä alas, vaan niin kuin täällä meidän demo näyttää, mene siihen keskelle, se saa tuntua paljon. Yritä pysyä ylhäällä. Lihaksilla. Ja stop. Tuntuuko? Ja laitat sormen maahan siinä toisessakin, sä huomaat, että saat vähän noin. Ja nyt paikalla ja käännä aktiivisesti. Hyvä. Super. Kaikki ottakaa vähän ylöspäin ja kääntäkää pikkuvarpaat lattiaan. Melkein kaikilla lähti heti etujalka kiertämään. Pikkuvarpaat lattiaan ja pidä. Lantio suorassa ylös. Eli koska tää takaosa kiristää, tää sun lonkka haluaisi ahtautua. Just näin. Ja palautat eteen. Saat vetää etujalan fleksiin, jos haluat. Palauta taakse, paina kantapää maahan. Vedä etujalkaa auki kiertoon. Rohkeasti vaan auki kiertoon. Lonkka tasan. Ja palauta eteen. Vatsa selkä saada suoraan. Näin. Ja lantio tasan, kantapää kiinni peppuun ja rutista pakara. Ja nyt kaikki painaa täysin kantapäätä kiinni peppuun, rutistaa pakaraa. 1, painakaa. Okei, tulkaas kaikki hei ylemmäs. Kaikkien pitää olla sen verran ylhäällä, että se kantapää osuu sinne peppuun. Tulkaa ylemmäs, niin että kantapää osuu peppuun. Hyvä. Ja sitten, laita käsi toiselle puolelle. Sitten rutistetaan pakaraa superaktiivisesti ja just hyvä, vedetään alaspäin. 1, vedä. 2 ja pieni rentoutus, saat päästää kantapäät vähän, ei tarvitse päästä ihan irti, mutta vähän vapaaksi. Ja uudestaan. Purista kantapää kiinni peppuun ja rutista alaspäin, anna mennä vaan. Anna mennä rutista pakaraa. Pidä. Ja hetkeksi rentouta.
Ja pulpataan uudestaan. Rutista pakaraa. Aktiivisesti vielä kantapää peppuun. Ja palauta. Muista pitää tää kylki suora. Auki kiertoon. Kierrä takajalkaa sinne sisäkiertoon. Tarkistakaa teidän takajalat. Suurimmalla osalla vieläkin on sinne sisällä liikaa. Sulla on just hyvin omalla ladulla. Heti kun alkaa tuntua, jää siihen. Ojenna polvia. Etujalkaa suoristat. Takajalkaa käännät. Ja nyt tuli Polvea suorista. Suorista. Anna rohkeasti mennä. Pikkuvarpaat maahan. Kun oot spagaatissa, kokeile koukistaa takajalkaa. Superhyvä. Vedä etujalkaa suoraksi samalla. Eli tää jogger muista painaa kännitää alkaa täältä alkaa. Se on tossa pumpata. Flex. Se on ihana. Minä ohjun tässä. Kun painet sen. Noin. Just. Tosi paljon. Polvi ihan suoraan. Kääntäkää lonkkia kiinni. Nosta vielä sun vartalo pystyyn. Pitää kiinni. Ne ketkä pystyy, niin yrittäkää saada vartalo ihan tänne pystyyn. Pidä vatsapeppu tiukkana. Täällä voisi olla vaikka tuoli edessä, mistä voi pitää kiinni sit oikeesti. Mene vähän alas. Ja käännä. Sitten vielä hetki ihan oikeassa asennossa, jonka jälkeen lähdet päästään vähän irti sitä jännitystä ja liuuttaa sinne alas. Hyvä, voit laittaa kädet maalle. Ja yritä päästä lattialle asti, ojentaa jalkoja. Hyvä. Haara. Ota vaan isompi haara. Ja sitten vasemmalle. Eli rentouttelet molemmilta puolilta rennosti oikealle ja vasemmalle. Ottakaa vaan rohkeasti isompi haara. Ihan semmoista rentoa liikettä. Niin tätä liikettä voisi tehdä aina kaikkien spagaattien välissä. Treeni alussa ja lopussa. Ihan rennosti voi mennä puolelta toiselle. Ja nyt täällä voitte jo kurkata ensimmäisen jutun. Eli katsokaa sit selkää ei ole tällainen notkolla, yes, vaan nyt se vatsa ja pakara aktiivisesti käyttöön. Yrität kääntää lantioita niin kuin me tehtiin heti aluksi ja tehdä sitä koontoa. Tosi hyvä korjaus. Eli ei oteta sieltä selän liikkuvuudesta, vaan yritetään avaa niitä meidän jalkoja. Vatsa ja peppu tiukka. Sitten lähdetään suoristamaan vasen jalka ensin. Suoristat sen semmoiseen puolisivuspagaattiin. Pidä se vatsa ja peppu tiukka. Ja nyt ojennat tätä reittä supertiukaksi. Lähde peruuttaa taakse, eli käännät lantiota. Sivujalassa polvi kääntyy ylöspäin. Ja yrität vähän istua lattialle. Hyvä, mutta ei tarvitse mennä sinne asti. Ja sitten palauttaa takas sinne sammakkoasentoon. Jos pystyy ilman käsien liikettä, sä voit kokeilla, mä uskon, että pystyt. Työnnät vaan, yes. Ja palautat. Vähän niinku voitaloit sitä sivujalkaa, sivulonkkaa. Suora jalka. Taakse peruuttais, polvi kääntyy ylöspäin. Sivulle sivuspagaattiin mentäis, polvi ostaa eteenpäin. Ja omaan tahtiin. Peruuta taakse, työnnä pois käsiltä ja palauta takas sivulle. Ota etureittä, jos tuntuu lonkasta ja niin tosi tiukaksi etureisi. Ja sitten ennemmin taas vähän ylempänä. Ennemmin taas vähän ylempänä. Hyvin täällä pysyy jo toi vatsa ihan loistavasti. Ja taas rauhalliseen tahtiin. Haet sinne venytystä eri osiin sitä jalkaa. Eli sivusuunnassakin eri lihasten osia siellä tällä peruutuksella saadaan aikaisemmin. Ja nyt tosi tärkeää, ajatelkaa jo valmiiksi teidän lantioasentoa, kun te peruutatte taakse. Peppu dippaa maahan, vatsa on tiukkana. Hyvä. Ja peruuttakaa sinne pepulle. Sä voit rentouttaa ne lonkat, jota vaan niitä liikkeet lisää sinne väliin. Peruuta pepulle, laita jalat sinne haaraan ja teet sen lonkkien rentoutua. Noin ja toiselle puolelle. Ihan rentoa liikkeet. Hyvä. Kaikki menee tänne asentoon. Hyvä. Pidä polvet suoraan. Ja nyt irrota kädet. Kädet irti. Polvet ihan supersuoraksi työntäkää. Yrittäkää pysyä. Hyvä. Vatsa ja peppu. Pysy ja polvet suorana. Vielä jaksaa. Polvet ihan suoraksi. Suorista vielä polvet. Hyvä. Ja rentouta lattialta. Ravistetaan polvi, ostetaan tänne sivulle. Ihan niin kuin äsken siinä haara-asennossa. Hyvä. Tukijalka suoraan. Ja nyt lantio alla. Ihan niin kuin teillä oli äsken. Ajattelet samaa haara-asentoa, mitä teitte äsken lattialla. Ja nyt suoristat jalan sivulle. Hyvä.
Ja käännät lantio alle. Ja nyt tärkeää, älkää yrittäkö kauhean ylös, vaan yrittäkö saada ihan se sama lantioasento. Superhyvä. Lonkat suorat, kyljet suorat. Ota toisella kädellä siellä tasapainoa sivulta, se oli tosi hyvä. Hyvä. Pysykää. Ja nyt irrottakaa se käsi. Ja pidät. Käännä vatsasta. Käännä vatsasta. Ylä pystyt. Käännä, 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 käännä. Just hyvä, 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 hyvä. Ja ihan rauhassa alas. Tuntuu. Hyvä. Te voitte tehdä vielä toisen. Te voitte tehdä keskellä toisen. Ja kun te tehdä toinen tälle puolelle. Noniin. Jalka eteen. Vatsapeppu tiukkana. Kaikki kiinni jalasta. Suorista jalka sivulle. Käännä lantiota alle. Hyvä. Käännä. Älä roiku ton pepun päällä, vaan työtä itseäsi kuitenkin ylös. Älä vielä päästä. Pidä vielä siellä tasapaino. Rutista pakaraa, käytä vatsaa. Tee tätä liikettä. Ei nyt hitaasti irrota, se pysyy kyllä siellä. Ja päästä irti, pidä. Käännä, pyöristä selkää. Vatsalla ja hitaasti alas. Hyvä. Ja ravistele. Auki kierto, ajattele tuolta. Hyvä. Päästä irti. Hyvä, käännä auki kierto. Just. Superhyvä. Pidä. Hitaasti alas. Tuo hitaasti. Ja sairaan käännä auki. Hyvä. Ja pieni tauko. Käännä. Ollaan seisten. Ottakaa vaan vähän irti itse sieltä seinästä. Ja mä voin näyttää kans tässä niin varaa, että mä potkasin. Otetaan seistään kaikki vasemmalla jalalla ja oikea jalka eteen. Auki kierros, mutta polvi saa olla nyt koukussa. Wow. Ja sieltä iso lonkan kierto. Selkä saa mennä mukana liikkeessä. Palauta välissä alas. Ja sitten takaa sama juttu. Sieltä mahdollisimman korkealta, niin kuin jonkun aidan yli menisit jalalla ja sitten takas alas. Ja tuolta takana kattoa kohti, jotta me saadaan siellä jalka takana oikeasti sisäkiertoon. Sieltä samaa reittiä sivulta eteen. Tehkää vaan. Vielä 2 kertaa tällä jalalla. Laita vaikka fleksiä tää nilkka. Ja koukista. Eli nyt sun pitäisi saada tää polvi alas. Tänne. Tää lonkka ihan tällä, just noin. Superhyvä. Yritäpäs nyt. Eli nyt se lonkka on sisäkierrossa. Nyt se on sisäkierrossa. Sitten sivulle. Sitten vielä sivulle. Ulkokiertoon. Ja vielä edessä hyvä ulkokierto. Yes. Näin. Ja sit alas. Ja nosta vielä edestä. Auki kierto. Sivukautta. Ja nyt tehkää vaan toinen jalka. Nyt ite osaat. Käännä. Laita vaikka fleksiin, niin se on helpompi. Työnnä. Mihin se piti mennä? Just sinne ja nyt puske ylöspäin. Yes! Ei, polvi alle. Joo, superhyvä ja alas. Pakaravenytys, tuo sun nilkka polvelle ja sieltä istut alas, tasapainoilet, tuijotat jotain kiintopistettä. Istut niin alas kun pystyt ja sieltä tuut ylös. Toinen puoli. Toinen nilkka toiselle polvelle ja sieltä istut alas ja kohotat ylös. Taas nilkka polvelle. Kun me mennään tänne istumaan, niin meidän lonkat on vähän vielä koukummassa. Me saadaan taas sinne pakaraan eri osiin sitä venytystä. Täällä voisi ojentaa selkää, kävellä käsi aika lähelle sitä peppua. Voisi nostaa peppu vaikka ilmaan ja täältä vielä painonsiirtoa eteen ja taakse. Peppu on lähellä lattiaa. Koko ajan painat sitä polvea ulospäin. Tuntuuko pakarassa? Joo. Sitten laske peppu alas, pidä sama asento ja tee muutama kierto sieltä. Taas vähän eri osia sinne kiertäjätaksille. Lonkkaa kiertäville lihaksille. Sieltä kiertoo. Hyvä. Sitten vapautetaan asento. Tehdään toinen puolelle. Nilkka polvelle, päreidelle. Kävele käden lähelle peppua. Ojenna selkää. Nosta peppu ilmaa ja siellä painosiirtoja eteen ja taakse. Koko ajan hyvä työntö käsillä poispäin lattiasta. Hyvä, jätä peppu lattiaa ja kierrä pari kertaa sinne. Hyvä. Sitten otetaan vielä yksi. Tälleen koukkuun, molemmat koukkuun, niin sun peppu on maassa. Ja sitten toinen jalka siellä takana, niin
niin sitä saa kohta vähän ojentaa, mutta tavoite on, että sun säilyy se peppu siellä lattiassa. Sitten etujalka 90 asteen kulmassa, tuodaan kädet sinne jalan etupuolelle ja ojennetaan selkä oikein suoraksi. Oikein kunnolla suoraksi. Sitten menet sinne suoralla selällä sitä jalkaa kohti. Ja rullaat pyörällä selää ylös. Ojenna selkää, menet jalkaa kohti. Ja sieltä. Pari aaltoa. Ja seuraavalla kerralla sä voit jäädä sinne alas, etsiä paparalle venytystä niin, että mä aina tykkään laittaa käden tohon jalkapohjaan, niin sieltä saa hyvin vielä vähän tukea oikein väännettyä sinne venytykseen. Tuntuuko paparassa? No me lähdetään. Joo. Ja siellä voi olla sit ihan rentona vielä hetken aikaa loppuun. Selkä pysyy suorana, niin meillä on helpompi saada se venytys kohdistua täsmänä sinne, mihin me halutaan, että se ei pyöristy se selkä niin helposti. Muissa asennoissa se lähtee vähän helpommin sinne mukaan. Hyvä. Eli tulkaa vielä seisomaan. Mitä tehdään, niin taas sopisi siihen alkulämmittelyyn. Oltais voitu vetää teille vaikka ihan ekana. Laitetaan kantapäät yhteen. Ja nyt, jos sulla on luonnostaan tosi auki asento, sä voit pitää. Jos sulla on luonnostaan varpaat enemmän eteen, niin pidä ne vähän lähempänä toisiaan. Ja voit vähän paikalla. Pieni väli siellä varpaiden välissä. Sitten sieltä väkiä nousu niin, että sun kantapäiden välissä on 500 € seteli jokaisen kuulla. Siellä voisi oikeasti olla pallo siellä kantapäiden välissä, koska se on konkreettinen. Jos se tippuu, niin me tiedetään, että ne kantapäät on irronnut. Pidä yhdessä. Kantapäät ei saa irrota kertaakaan toisistaan. Ja nyt ehkä osa tunteekin, että sulla pohkeiden lisäksi tekee töitä nämä sisäreidet ja pakaran syvät osat. Joudut pitää sen lantion ja vatsan tosi paljon töissä. Ja kääntää oikein vähän sitä lantioa sinne alle, niin se auttaa. Että se oli kääntää ne jalan sisäpiirissä noin sen eteenpäin. Tosi hyvä harjoitus taas siihen, kun teitte sen Y-vaan, niin siellä tarvittiin, että käännetään niitä jalkoja tai mitä vaan sivuvenytyksiä. Pysytään tasapainossa paremmin, kun tätä väkiä nousua tehdään. Sitten muutaman kerran sieltä bounceailette ylös alas ilman, että kantapäät osuu maahan. Kantapäät pysyy yhdessä, mennään ylös alas. Sitten